Terve! Tänään me Peltolan Sannan kanssa kuvataan täällä, soitetaan ja lauletaan teille suosikkivirsiä. Niitä tuttuja, mitä pääsee mukaan laulamaan, niitä monesti toivottuja. Raamatussa sanotaan, että siellä missä kaksi tai kolme on koolla Jeesuksen nimessä, niin siellä myös hän on läsnä. Joten tässäkin hetkessä me saadaan olla yhdessä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulettaisiko nyt Sanna tuo 301? Lauletaan vain. Kirkasta oi Kristus meille. Thank you.
3:8, päivä vain ja hetki kerrallaan. Virsi 3:32. Virsi 3:41. Kiitos sulle Jumalani. Kiitos sulle Jumalani, arvostan.
Lauletaan vain. Isä ja Pojan ja Pyhän Hengen.